Huomenta. Meinais mennä aamupilalle, kun unohdin eilen ostaa maitoa. Niin piti heti sit lähteä ostoksille. Ja ostin saman sit lämpimän rieskan tosta S-Marketista. Maijan rieska, ihan best leipää. Myös ostolla rieska ihan tosi hyvää. Ja nyt te ootte silleen, että mikä ihmeen rieska, eihän toi oo mikään rieska. Niin täällä päin rieska on tollanen niinku ton näkönen leipä. Ja kerran myös työpaikassa, niin mut kysyttiin, että osaanko me tehdä perunarieskoja. Ja mä olisin, että mitä ne on? Sitten näytettiin kuvaa. Sitten mä olisin, että ai lepuskoita. Alueellisia eroja. Mut tää on niinku rieska. Mulla on oikeastaan vähän kiire, kun mä ajattelin, että mä menen treenaamaan. Heräsin tänään 8:00. Kello on nyt siis 10:00. Pitäis äkkiä syödä ja pukea päälle. Nyt on vähän kiire taas. Mut enpä kyllä muista, että milloin olisin viimeksi ollut jo 10 jälkeen tälleen ihan skarppin hereillä. On vapaaehtoisesti lähös johonkin. Niin kuin nyt on mennyt sinne treenaamaan. Jääpäs hyvä fiilis treeneistä. Tein tänään tempauksia. Mä en ole ikinä oikein ollut hirveän hyvä niissä. Mulla on tosi paljon ongelmia tekniikan kanssa, että semmonen kehohallinta ja semmonen, niin ei ole ikinä ollut mikään mun vahvuus. Ei todellakaan. Et on tosi paljon hiomista vielä tekniikassa, vaikka kauan harrastusta onkin harrastanut, mut pikkuhiljaa. Toistoja. Ja mukavaa oli. Pakko jo vähän trippimehu tässä, että saa verensokereita vähän ylemmäs ennen kuin menen kohta sit syömään johonkin. Ne, jotka seuraa mua IG:ssä, niin muistaa ehkä ne mun ei pysty leuat, joista mä oon siellä jankannu. Eli siis nää. Ja tossa treenin lopuksi sit kokeilin, että kuinka monta leukaa nyt menee. Mä teen siis tollasia kippileukoja, et en suoria leukoja. Et teen niin monta kuin menee ja heti kun tuntuu, että ei pysty, niin sit se on siinä ja niin et hommasta jää hyvä mieli. Kuvakulma kyllä ei ole mikään paras mahdollinen, mutta... Aika hyvin jo. Vielä vaatii harjoitteluja, lisää toistoja ja silleen, niin pikkuhiljaa. Jos sä jaksa ottaa 10 askelta, niin ota yksi. Siitä se lähtee. Mä ajattelin, että mä menen nyt käymään XXL:ssä, kun mulla on se 100 lahjakortti sinne ja mä en oo oikein vielä keksinyt, mitä mä oikein ostan sillä. Mä tarvisin ehkä ne uudet treenikengät, koska hyvin helkätti arvatkaa, olinko unohtanut eilistä treenien jälkeen ne kengät tonne reppuun ja repuun kiinni. Ja sit kun mä avasin sen, niin mä olin silleen, että hyi hitto, mennä sen tyyliin pyörtyy, kun mun kengät haisee niin pahalle. Ai juma, että mä inhoon tätä maskin käyttämistä. Nyt kun joutuu töissä pitää, niin mun iho on mennyt tosi huonoa kuntoa täältä. Mitä jäi käteen? No ei yhtään mitään, paitsi hikiset kengät, siis ihan oikeesti. Mä sain nää kengät muuten kuivaksi, mut mun jalat hikoilee niin paljon, et ne on taas ihan kosteet sisältä ja haisee hirveellä. Mut mulla on taas toiset kengät mukana. Musta tuntuu, että mä lähden näissä seikkailemaan tonne Iso-Kristiinaa kohta, vaikka nää on vähän tämmöset kesäkengät, mut ei sieltä tarvitse kävellä kuin sisällä, niin ihan sama. Ei oo kyllä mikään fressi olo lähteä tälleen kaupungille kiertelee sen jälkeen, kun oon käynyt treenaamassa. Ei nyt mikään ihan överi hikinenkään, mut vähän nihkeä. Oli mulla vaihtosukat ja vaihtopaita kuitenkin mukana, et sen verran mä niinku asiaa ajattelin, mut olisi tietysti voinut ottaa esim. Pyyhkeenkin, et käy vaikka suihkus. Mä oon kotipihalla nyt. Oli ihan pakko jäädä kuuntelemaan, kun kevät-talven linnut laulaa ulkona. Ei kuulu vielä titityytä, mut mä en tiedä, onko toi joku varpunen vai mikä tuolla oikein piipittää menemään, mut tulipa hyvä mieli. Mä
Mä kävin suihkussa, oi että tuli freshimpi ja mukavampi olo. Laitoin tämmösen kesäkampauksen. Ei voi oikein pitää ponnaria, kun sit pitää aina laittaa pipoja ja sit se on niin hankalaa. Mä kävin siis kiertää vähän kirppareitakin. Sit tuli niin sairaan kova nälkä, että mun oli pakko lähteä sinne Heseen syömään. Sit siellä kauppakeskussa alkoi ärsyttää ja hiostamaan, oli tosi inhottava olla ja jotenkin nihkeetä ja epäfressi olo, niin mä olin silleen fuck it shoppailua lähin pois. Mutta löysin kirpparilta kirjan. Tyttö, joka leikki tulella. Tästä on niinku kolme osaa tästä kirjasta ja tää on kakkososa. Mulla on se ykkönen ja kolmonen, niin nyt mulla on tää kakkonenkin, niin nyt mä voisin aloittaa tämän lukemisen. Tosin, että mulla on nyt aika monta kirjaa kesken, tai siis kaksi. Täällä Pohjan tähden alla kakkososa. Ja se on ihan hyvä ja mä haluan kyllä lukea sen loppuun, mutta ai juma, että alkaa ärsyttää nyt se kaiken maailman sotiminen ja sosialismi ja bla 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 politiikasta jauhaminen ja koko ajan jollain vähän epäreilua ja innoittavaa. Ja siinä on vähän nihkeä tunnelma ollut aika pitkään siinä kirjassa, niin olisi kiva, että siinä tapahtuisi jotain mukavaa, että tulisi hyvä mieli lukea sitä. Mut joo, kai se loppua kohe taas sit paranee ja tulee onnellinen loppu tai jotain, en mä tiedä. Mut et siitä pitäisi melkein pienen tauon ennen kuin aloittaa sen kolmannen kirjan. Mut mä oon kyllä sit vähän vastapainoksi lukenut sitä Eeva Kolu, vain vähän, ehkä vähän väsynyt. Vain vähän väsynyt, tiedätkö? Se on aika uusi kirja. Mut se on hyvä kirja, se on siis... Mä voin puhua siitä myöhemmin, siitä kirjasta kyllä. Sitten, menin ja ostin palkkaria. Hei, terveiset Anssi Manniselle ja sun pitäisi maksaa mulle eikä mun sulle. Mä suosittelen täällä sun tuotteita yhdestä nimeltä mainitsemattomasta firmasta. Ei vaan. Mut se, että kun mä ajan treenien takia Lappeenrantaa, niin sitten kun mä ajan pois sieltä, niin olisi kiva, että mulla olisi jotain, mikä nostaisi vähän verensokeria. Ja tätä palkkaria saa... Ärsytän nyt noi valot tolle. Voi että kun ärsytä, kun aurinko paistaa. No ei oikeesti ärsytä. Ärsyttää kuitenkin. Saa Lappeenrannan Iso-Kristinan Life-kaupasta saa tätä palkkaria, jos joku Lappeenrannan seudulla asuva haluaa ostaa tätä. Tai sitä voi netissä tilata, mut siellä oli nyt hyvä tarjous, niin ostin sieltä. No sit mä ostin uuden kulmakynän. Jipii. Paistaa muuten aika kirkkaasti toi aurinko. Tosi ihanaa. Nyt mä nautin siitä. Voi kun ruskettuisin esimerkiksi. En varmaan rusketu. Mä inho auringonottamista, se on niin tylsää. Sitten... Mä käyn jostain Arnoldsista itselleni donitsin. Ja nyt mulla on tuolla kahvit. Itse asiassa aamukahvin jämät laitoin vaan kahvin keittimen päälle, niin mä lämmitän ne. Kyllä mä oon niinku pihi. Säästö, se on pienikin säästö. Nyt ajattelin nauttia tästä donitsista ja juoda kahvit. Paitsi että mulla on kyllä nyt vähän jo sokerihumalainen olo, kun mä söin noita karkkeja tosta. Mä en tiedä näkyykö, tossa on karkkipussi, niin napsin niitä tässä joutessani. Niin voi olla, että tekee aika tiukkaa tää donitsi, mutta jos mä syön vaikka puolet ja sit illan loput. Katun vaikka YouTubesta vähän videoita. Mä en tiedä, pitäisikö käydä tänään tyyliin mummilla ja papalla kylässä, koska mä en oo käynyt mummilla pitkään aikaa. Ois kiva. Ois kiva nähdä mummia. Mummi on mulle kuitenkin niinku yksi tärkeimmistä läheisistä ihmisistä ja mä tiedän, että mäkin olen sille tosi tärkeä, mutta siitä on vähän hukkuu siihen arkeen, niin kuin mä sanoin, niin ei muista käydä. Kyllä mä tajan kohta lähteä käymään siellä. Joo. Hirveä villakoira juosi tuolta vastaan. Herra jesta sentään, onneksi sain sen kiinni. Onneksi. Huhhuh, kun mä oon nopea ja tarkka. Siis joo, mulla on vähän paha olo. En mä saanut syötössä donitsia ja mä join vaan tota vanhaa kahvia, mikä maistuu vanhalle kahville. Ois pitänyt juo se kylmänä, se olisi ollut paljon parempaa, koska nyt se vähän silleen, tiettäkö, tiivistyi se kahvi siinä. Vitsi, kattokaa mikä hyvä asento tässä. Niin se oli tosi pahan makusta. Kuulemma jos kahvi on vähän vanha ja maistuu kitkerä, niin kannattaa laittaa suolaa siihen, mut en kyllä kokeillu. Mun pitäis myös rullailla täällä saakelin rullalla. Tää on aivan hirveä, siis ihan kauhea vehe. Mut sit kun tiedät koko kropan kun rullailis tällä, tai siis en ehkä ihan koko kroppaa, semmoset kriittiset kriittiset pankat. No niin, täältä näin vaan, ei vaan. Kaikki sellaiset rulleilla vaativat paikat, niin ai että kun tulisi hyvä olo sen jälkeen. Mulla on
vähän tuolla niinku lihapullia vielä ja mäkin pitäis laittaa pesuun. Mä pesen ne huomenna. Se mun vaatehuone näyttää muuten vieläkin ihan räjähtäneet, mut ei välitä siitä. Niin, kaikki varmaan kiinnostaa sairaan mun jutut. Niinku... Well, this is my life. Mut tämmöstä mun elämä on. Särkylääkettäkin löytyy. Nonni. Lihapullaa, perunaa ja vähän styroksia kylkee. Nyt tuli muuten kiire kauppaa. Okei, okay, mennään saskettain mennä. Perunat ja lihapullat henkitorveen. Kannattaa siis ihan oikeesti puhua ruokasuussa. Siis mikä idea on alkaa puhua ruokasuussa? Kuvaanpa tässä nyt videota, kun minulla on suutaina ruokaa. Siis kattokaa, mitä menin kiireessä ostamaan. Se on muuten tipaton nyt taas ohi. Mun nyt menen kyllä ensin käymään siellä mummilla papalla. Kello on vasta jotain 7 nimittäin. Ja parempi, jos aloittaa juomisen vähän myöhemmin, niin tulee ehkä juotu vähän vähemmän. Mulle ei se ole tullut sellaista fiilistä, että jee, haluaisin taas päästä bilettää. Oispa enemmän vapaa-aikaa, niin voisi vaan dokaa. Jota siis jossain vaiheessa oikeasti oli. Koska silleen, että mulle mitään muuta tekemistä tosi tylsää, mitä hän tekisi, jois kaljaa. Saa nähdä, en varmaan edes juo hirveän monta, koska sit jos on ihan hirveän kännissä, niin menee oikeasti vaan aikaa hukkaa. Siinä ei, niin kuin, ei siinä ole mitään järkeä. Eikä mulla ole sellaista oloa, että jee, pakko päästä bilettää. Oispa kännissä, ois tosi kivaa. Ei. Mut välillä se on ihan jees. Se on ihan hauskaa ajan vietettä kavereitten kanssa. Mä en oo ikinä ymmärtänyt semmoista kalsarikännelyä, että juot yksin kotona. Se on tosi tylsää. Pitää olla joku striimi päällä, että on joku kenen kanssa jutella tai sitten just et kavereitten kanssa. Mut joo, nyt sinne mummille ja papalle. Tosi kiva oli käydä mummilla papalla pitkästä aikaa ja meillä oli mummin kanssa aika diipit keskustelut siellä elämän asioista. Kyllä tuntuu olo vähän kevyemmältä taas ja mä luulen, että tuntuu molemmin puolin, kun asioista puhuu. Mummi on mulle kuitenkin tosi tärkeä, niin kuin mä tuossa aikaisemmin sanoinkin. Mummi oli tehnyt iltaruoksi, oli paistanut pannulla makkaraa ja kananmunaa, niin se tarjosi mullekin. Meikä söisin suoraan pannulta ja sit se keitti vielä pannukahvit. Ai että. Mut hei joo, kello on jo 10. Ennen mä olisin sanonut, että se on vast 10, mutta kyllä mä nyt sanon, että se on jo 10. Ajattelin ottaa tosta muutaman kaljonreppuun ja lähteä käymään tuolla vähän kaverilla istuu iltaa ja... Ei mitään överibileitä tänään, hei. Nyt Laura selkärankaa, joku tolkku. Lähet ajois kotiin sitten, laitan vaikka helvetti kellon soimaan, että tuun ajoissa. No hitot, varmaan menee taas ihan yli. No ei kai, huomenna on vielä vapaa ja en mä tiedä. Sitten mulla alkaakin uusi työviikko. Mut joo, ei kai tässä muuta kuin tavaroita kasaa ja matkaa. Siis ne mun kengät, mitkä mä pesin, haisee taas. Mun kuomat haisee ihan järkyttävältä, koska nekin on kastunut. Mut sitten, mulla on vielä nää. Näissä ei ole minkäännäköistä, tai on näissä tämmönen ihan pien vuori. Mut mä laitan villasukat, tai siis laitoin jo, niin näillä mä pärjään kyllä. Ettei varpaat palelu. Eikä tuolla itse asiassa ole kuin ihan muutama aste pakkasta, niin silleen. Mut joo. Eikä tää ollut tässä. Ei kai muuta kuin huomiseen. Fuck.